Katsotaan nyt, miten Google-dokumentilla voi kirjoittaa puhuen. Mennään Chrome-selaimella, huomatkaa Chrome-selain, www.google.com tai google.fi, eli Googlen hakupalvelusivulle. Kirjaudutaan Google Driveen. Ja Google Driveen kirjautuminen löytyy, kun tuolta oikeasta ylänurkasta napauttaa tämmöistä ruudukkoa ja sieltä löytyy Driveen kirjautuminen. Ja sitten kirjaudutaan sillä omalla tunnuksella ja päästään sitten tuonne tiedostokansioiden sivulle ja voidaan joko ottaa joku vanha asiakirja, jota sitten jatketaan sen editointia, tai luodaan tuolta uusi ja tekstitiedosto. Ja siellä tekstitiedoston työkaluissa löytyy sitten puhekirjoitus. Sitä kun napauttaa, niin tulee tuollainen pieni kuvake, joka kertoo, että klikkaa ja puhu. Klikkaan siitä ja puhun. Ja nytten alkaa tämä palvelu kirjoittamaan sitten puheeni mukaan tekstiä tänne. Ja se kirjoittaa hyvinkin nopeasti ja täsmällisesti, eikä tee kovinkaan paljoa virheitä, ellei minä puhuessani tee virheitä. Ja sitten kun on valmista, niin napautetaan tuota painiketta ja ehkä vähän joutuu sitten editoimaan ja tämä ei tee vielä ainakaan noita välimerkkejä, niin kuin jotkut puhumalla kirjoittamisen palvelut tekee.